Morjesta! Mun nimi on Jakke ja tervetuloa mun kanavalle. Tänä päivänä keskustellaan siitä, miksi kesti niin kauan alkaa tekemään tätä ensimmäistä YouTube-videoa. Mulla on 5 pointtia siihen ja katsotaan minkä näköistä ajatusta saadaan aikaan. Ja tänä päivänä ollaan tuolla Kuusamossa Multikosken seudulla vähän heittele perhoa ja kuvailemassa tätä videota. Let's go! Ollaan saavuttu tähän Multikosken laavulle ja voitaisiin käydä ensimmäistä asiaa läpi, eli mikä se oikein pelottaa tässä YouTube-videoiden tekemisessä. No niin, ja ensimmäinen aihe, eli mikä se pelottaa näissä YouTube-videon tekemisessä. Se on vaikea aloittaa sitä videoiden tekemistä, kun pelkää koko ajan, että mitähän muut ajattelee ja onkohan mä tarpeeksi hyvää ja tuleekohan tästä mitään ja onko mun säädöt kohdillaan. Ja kai se on sellaista luonnollista pelkoa, kun ollaan uuden äärellä, eli videoiden tekemisessä. Tätä on suunniteltu nyt 4 vuotta tämän videon tekoa ja toivottavasti nyt se menee purkkiin ja ei aleta jänistelemään liikaa. Ja onhan se tullut harrastettua valokuvasta 6-7 vuotta ja unelmoitua tästä videoiden tekemisestä, mutta jotenkin se on vaan jäänyt tämän pelon alle toi videoiden tekeminen. Että toivotaan, että lähtee nyt käyntiin ja aletaan laittelee perhovapaa kuosiin ja lähdetään kokeilemaan, että tulisiko sieltä mitään täyttävää harjusta tällä kertaa. Että hiljasta on ollut tälle kesään muuten tuo kalastamisessa. Toivotaan. Multikoski on kyllä kivan näköistä seutua. Täällä on tullut pienestä lähtien pyörittyä. Siksi täällä varmaan tulee käytyykin, koska isät tänne toi joskus pienenä. Ja sattumoisin ensimmäisellä kerralla sain ainoan taimenen, minkä täältä on koskaan saanut, vaan oli vähän kirjolohi, mutta joka tapauksessa sen jälkeen ei ole isompaa kalaa näkynyt koukussa. Tänä päivänä ongitaan tämmöisellä Lerssi-nimisellä perholla, eli tommonen pinkki perho, missä on tommonen madon näköinen pyrstö ja liekkämistä tullut nimi tälle perholle, mutta Kuusamon tärpistä näitä saa ja kuulemma kelepaa hyvin harjuksille. No niin, sehän syötiin Lersistä pyrstä pois, niin ei muuta kuin perhon vaihtoa. Ja kyllähän se on sillä lailla, että taitaa olla miehensä vika, kun ei oikein alalla nousee kallaa tänne rannalle. Lersistä tosiaan vietiin pyrstö ja paha mielihän sitä tietenkin tuli. Tuolla uudellakaan perholla paljon kasevia tuloksia on näköjään tullut. Onneksi on helvetisti mustikoita, niin saa hajottaa sinne. Palataanpa taas vähän siihen videoaiheeseen. Sitä aina miettii, että onko sitä tarpeeksi hyvä, että voi alkaa kuvaa videoita tuonne YouTubeen. Jotenkin se ihmismieli on semmonen. Sitä on niin vaativaa itselle, että tässä on niin täydellistä. Olla kaikki viimeisen päälle editoinnit ja
kamppeet. Ja siellä kun on roikkunut muutaman vuoden tuolla YouTubessa ja katsellut noita ammattilaisia, niin jotenkin se mukaan vaatimustaso on noussut itselläkin niin mahdoton, että ei mukaan voi alkaa kuvaa ennen kuin on mukaan yhtä hyvä. Eihän sitä koskaan tule pääsekään niin hyväksi. Se kiinnostaa Jonni joutavaa venkuloimista sekin, että tänään päätin, että nyt mä kuvaan tää ensimmäisen videon. Tulee sitä joku hyvä tai sitten aivan paska, mutta aivan sama. Pitää saada peli auki ja jospa sen jälkeen rentoutus tämä homma vähän näiden kuvaamisen suhteen. Mulla on tässä puhelimessa vähän muistissa vähän näitä asioita. Niin, kolmantena asiana tietenkin se, että monesti sitten miettii mitä muut ajattelee ja pitääkö kaverit aivan hölmönä tai tälleen yli 40 alkaa tekee vähän kontenttia. Sekin on tyhjää puhetta. Ei kellään varmaan kiinnosta, teekö mä videoita vai enkä mä tee. Itellähän näitä tehdään ja mukava värkätä näiden vehkeiden kanssa. Pyöriä täällä luonnossa ja samalla vähän kuvata. Niin oikein makiaa hommaa. Niin, tossa mainittiinkin sitä, että yli 40. Onko sitä liian vanhaa alkaa tekee näitä videoita? Mutta enpä tiedä, itsekin roikun välillä tuntikausia YouTubessa ja katselen muiden videoita ja vanhempienkin ihmisten valokuvaajien videoita, että miksi sitä itsekin voi alkaa tekemään. Tuntuu, että kiinnostaako jollain minun videoita. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Jotakin voi hyvinkin kiinnostaa. Katonkohan mäkin muiden videoita ja on hyvinkin kiinnostunut. Toivottavasti joku saa näistä joskus jotakin, jos näitä videoita enemmän tulee. Katsotaanpa viimeinen kohta. Se on se, kun ajatellaan aina sitä sitten kun elämää. Niin itsekin on tehnyt nyt näköjään 4 vuotta sitä, että sitten kun mä saan sen uuden kameran ja uuden linssin ja uuden droneen ja sitten kun on paras keli ja ei sitä tuu koskaan sitä hetkiä. Se on vaan aloitettava väkisin. Väkisin se näiden videoiden teko, vaikka tää hyvinkin epämiellyttävää on tässä höpötellä pelkälle kameralle. Tuntuu vähän typerälle, mutta eiköhän se siitä. Oliko tällaisessa vielä jotain? Niin, onko sitä oikeaa aikaa aloittaa koskaan videoiden tekoa? Ei varmasti ole. Pitää tehdä silloin, kun siltä tuntuu. No, nyt se on aloitettu ja toivottavasti olette tykännyt näistä meikäläisen höpinöistä ja kiitos, jos olet tänne asti kattonut, niin saanut itsekin tätä vähän hommaa rentoutettua. Ja jatketaan hetkinen vielä tässä vähän perhon viskomista ja lähdetään painottaa takaisin mökille ja sauna homma. Moro!